Joo, tässä taas. Sosiaalisen median somen valta on suuri. Ja sehän on nähty sinänsä, kun somealustat päätti, että hei, poistetaan Yhdysvaltain istuva presidentti Trump niin kuin sieltä, että saadaan vähän omaa näkemystä, ettei hän pääse levittämään omaansa. Kertoo kai jotain somejättiläisten vallasta. Ja sisällöntuottajien, tubettajien, somettajien ja kaikkien muiden vallasta. Ja Kiina on huomannut, että heitsi, tällä voi olla vaikutusvalta. Kotimaassa on tietenkin kaikki kansa pidetään kurissa ja nuhteessa sinänsä, no, aika karuilla rangaistuksilla joissain tapauksissa. Mutta Kiina myös hankkii niin kuin tietoa ja vakoilua erilaisista kohteista, ulkomaalaisista Facebookissa, Twitteristä. LinkedInhän on tietääkseni myös Kiinan niin kuin tarkastelualla sinänsä. Kannattaa suhtautua epäluulolla kaikkeen. Mutta tässä on myös se, että kun se pyrkii saamaan tietoa ja muita vastaavaa, sitä valtavaa tietomäärää haltuunsa sinänsä. Ja toistaiseksi on tarkistanut vähän sisäisiään tietoilla, verkkoissa ja muiden tarkastuksella, että näkee, että onko oppositiovaikuttajat, missä ne liikkuu ja muita. Mutta se myös pyrkii vaikuttamaan, mitä on havaittu, erilaisia sisällöntuottajia, joita vastaavia ja sitä vastustavia tahoja löytyy. Esimerkiksi China Uncensored niin ei löydy heti YouTuben niin kuin hakualgoritmeja. Koittakaa kirjoittaa se, katsotaan mitä ilmestyy. Ja tämähän on Kiinalla niin kuin vaikutusvaltaa. Se myös joissain tapauksissa, mitä on havaittu, niin Scott Adams sanoi, että se epäilee oikeasti, no tiedä miten paljon totta tämä satua tässä on, salaliittoteorioita saa ainakin. Kiina on myös havaittu siinä, että se käyttää tällaisia tiettyjä somehenkilöitä, jotka on sitä vastaan, niin niillä on tietyt niin kuin vastatoimet, että jotkut ihmiset kritisoita pyrkii haukkumaan. Tai sitten Kiina on myös ostanut joitain somettajia ja muita, että ne tukis tai ainakin myötäilisi tai pehmentäisi kritismiä, mitä Kiinan kommunistiseen puolueeseen tulee. Eli tämä on mielikuva vaikuttamista aika parhaimmillaan. Ehkä minäkin saisin oman somevahtiaan, jos mä olisin tarpeeksi kuuluisa sinänsä. Tarvitsisi kai olla todella tuhansia ja tuhansia niin kuin tilaajia ja vai katselukertoja, että mulle tulisi vaikutusta. Ja ehkä englanniksi sinänsä, niin olisi helpompi sinänsä joku määrätä mulle. Eli tämä on aika karua sinänsä. Kiinalla on isoja tietokantoja ulkomaalaisista toimittajista ja tutkijoista, joita se seuraa ja vahtii, ja miten keskustelu Hongkongin ja Taiwanin asemasta käy ja muita vastaavaa. Ja tällä tavalla Kiina pyrkii analysoimaan ja hallitsemaan jossain määrin tätä keskustelua ja niitä yksilöitä, jotka vie sitä eteenpäin. Ja sitten pystyy tietyllä toimilla vastustamaan niitä. Niin kuin sanoin, kommenttiosastoa ja muihin vastaaviin voi tulla mielenkiintoisia tekstejä. Ja sitten kritisointia tai yritetään vähän vaimentaa tai korostaa jotain toista aspektia. Tämä on vaikuttamista. Ja Kiina nähtävästi siellä otetaan tämä vakavasti. Niin kuin siellä kotimaassa tapahtuu Kiinassa itsessään. Ja ulkomailla se vaikuttaa tällä tavalla. Eli tämä on kai, no en mä tiedä, suomettumisen aikaa pieniä kaikuja tietyllä tavalla. Pyrittiin myötäilemään ja sanottiin ja tehtiin toisia asioita. Mutta Kiinan kommunistisen puolueen tapauksessa sillä on kai niitä hyödyllisiä idiootteja ja maksettuja palveluita, jotka oikeasti tekee aika karusti siinä, että ne koittaa Kiinan kuvaa muuttaa ja sitä mielipidettä. Ja tämä on aika karua sinänsä. Mä oon sanonut, että en nähtävästi nousuvesi on lopultakin kääntynyt, että vuorovesi on nyt Kiinaa vastaan alkanut kääntyä. Mutta se on kääntynyt hitaasti ja tällä tavalla Kiina pyrkii estämään, ettei se vaikuttaisi kovin hyvin. Joo, ja reilisesti sanottuna, kyllä se kohtalaisesti toimii. Onhan Euroopan maat edelleenkin tekee kauppaa Kiinan kanssa ja länsimaat yleensäkin. Vaikka se rikkoo, niin kuin, eikö se uudelleenkoulutus ja leirit ja muut vastaavat, mitä se tekee täydän niin kuin kansanmurhan suurin piirtein tunnusmerkistöä. Pakkosterilisaatio ja vankeus. Mutta niin ei voi sanoa, menisi hyvät kauppasuhteet. Joo, ja netissä luultavasti joku vähän kääntää asian toisinpäin, joku kommentoida tai muita vastaan. Kannattaa olla tarkkana, niin kuin aina. Tässä kaikki. Jatko.